What? This Ja is tervetuloa so not takaisin worth a osa 15% 4 commission. Alan Wakeista. Ja Loverspeakille päin pitäisi sitten mennä. Real funny, Al. Real funny. Ha ha! Thank you. I'll just sit here in the dark till you come back. Or until I get eaten by a grue. Nappastiin sieltä valo päältä pois. Kahvia. Lukittuja ovia. Pistetään vaan valot pois. I didn't realize we were back in the 3rd grade here. Missä ihmeen mökissä mä en myös olin? Joku uusi mökki. I'll wait here, Al. I'll hold down the fort. I'll be with you in spirit every step of the way, Al. Locking the door now. Lukitte vaan ovi, on hyvä idea. Barry had the keys to the car he rented. It wasn't a long walk to the visitor center, and it wouldn't be any use to me in the forest. Barry had never gotten along with Alice, but he knew Alan loved her with an almost frightening intensity. And now something had happened to Alice. And here was Al armed with a gun and saying things people got put in padded cells for. It was as if his friend had experienced a massive psychotic episode and was now totally disconnected from reality. It scared the shit out of Barry. Barry vähän pelästyi. Mikä onks mulla joku pirun magnumi tai joku, kun näyttää niin isolta tuo aseen kuvake. Iso tykki. I knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice. Kävin vaan tarkistamassa tuossa, että oli tosiaan tullut nuo nauhoitukset pistettyä päälle. Valo päälle. Täällä on sitten taas radio. Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the studio. Doc, what's your Deerfest plan like? My plan? You make it sound a lot more organized than I ever seem to manage. Oliko tuossa pihalla olisi ollut joku hahmo? No plan, really. Just taking the atmosphere. I'm getting a little too rickety to do much more than that, you know. Oh, tell me about it. No sack race for us older gentlemen, huh? Yes, exactly that. But I'm gonna check out the parade, of course. Wow. Toi oli hieman odottamatonta. Visitor Center. Mitäs nyt? Saa nähdä pelästyykö jossain välissä vielä oikein kunnolla. Päästäänkö me tästä? Päästä. Päästiin ylittekin. Onneksi tässä pystyy hyppään tässä pelissä, että on niinku Witcheri. Siinä oli variksi ja täällä on vähän verta. Mistähän tämä veri sitten on peräisin? Telkkari. Crime and punishment. The cancer and cure of civilization. But some crimes are impossible to punish, especially in Night Springs. Tonight's episode. Mä teen variksia. Hyökkääkö ne mun kimppuun? Cave.
phone. Tää on joku hitchhikerin paikka. Do not feed wildlife. $100 sakko. Sitten pudotusvaara. Täällä on manuskripti. Ollaan vissiin kaikki kerättykin nyt sit melkein tuolla. Rose knew that Rusty was in love with her, and she liked him too. She liked him a lot. He taught her to dance, and life had certainly taught her the value of a man who was gentle. He treated her well, made her smile, made her feel good. But Rusty wasn't the prince of her dreams, and that tended to underline the unbearable truth. She was no closer to that Hollywood magic than he was. Ei viitti hypätä. Mennään tästä. Sekin jo sattui. Pieni pudotus. Ja lisää manuskriptia. The air in the visitor center was heavy with an awful smell, as if some rotten drowned thing had crawled up from its grave. Rusty kept coughing blood. My eyes were drawn to the twisted shape of his broken leg. The attack had been vicious. Max whined in his cage. Rusty's eyes were wild with fear and terror. He gasped. Mr. Wake, it happened just the way it was on that page. Okei, Rustille saattaa käydä kans huonosti jossain vaiheessa. Kohta sataa kiviä niskaan, kun tossa oli tommonen. Mitäs täällä? Rusty, hang on! I'm coming! Please, help me! Ja nyt se Rasti täällä saa jo vähän turpiinsa, joku ampui sitä. Tai sitten se yritti ampua sitä hyökkääjäänsä. Anybody? Help me! Help me! Tulossa ollaan. Hitaasti, mutta varmasti. Ensin pitää tutkia kaikki paikat. Ollaan oikein kusipäitä. Ensin luetaan vähän manuskriptiäkin tässä. The visitor center was sturdy, but the impact turned the front of the building into splinters. Rusty was thrown across the lobby like a rag doll and hit the far wall hard. It didn't hurt until he tried to move and saw his leg bend the wrong way, felt the broken rib stabbing him on the inside. Rusty howled in pain and fear, suddenly afraid to die alone. Ihan kettua tässä tapahtuu. Ollaan kyllä oikein kusipäitä. Ensin mennään kattoon kaikki kahvitermostaatit keräilemään ja sitten vasta mennään auttaa. Hello? Siellähän se on. I'm back here. Hey, please help me. I'm here. I'm hurt. I can't move. Mr. Wake? Oh, hell. It happened just the way it was on that page. I found. Came true. It knew. So dark. It'll come back for me. You must... The lights. In the office. I have the key. Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back. Se taitaa kyllä kuolla siinä ihan juuri. This couldn't be far. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened. First aidia. Olisi ollut ehkä järkevä paikata sitä jotakin, joka vähän estää verenvuotoa. The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on. Niin onhan sekin tietysti tärkeää, että se mikä hyvänsä
sitä satutti, että se palaa. Mistäs me löydetään jotain light switchia? Siinä oli ainakin ammuksia ja pattereita. That was too late. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. Rusty! Rusty! Sille kävi vielä huonosti se. At the last instant, I changed direction and threw myself down. The axe splintered the trunk of a tree. I stumbled into the pool of bright light. My lungs burned. I was too exhausted to move. I tensed as I waited for the killing blow, but it never came. I raised my head. Nothing moved in the darkness beyond. For the moment, bathed in the cold light, I was safe. Haluanko mä mennä edes tonne? Patches that looked like liquid darkness. Tää vissiin päästä noista eroon. Onko vielä lisää kavereita, jotka haluaa revolverin kutia nassuunsa? Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Mammutin kokoinen reikä seinässä. Please don't feed the animals. Älkää ruokkiko eläimiä. For those prisoners who purchase a park license, obey the park ranger's instructions at all times. Rusty? Ja tää on taas bossi vähän. Two bears and wolves never approach any other wildlife closer than 25 yards. Pets must be leashed at all times. Never leave your Don't get dodged. Taas aika nopea kaveri. against the law to remove any natural objects or historical artifacts from the park. This includes even cemeteries. Eat that lead. No ja sitten otetaan vähän täydennystä vielä. Se meni hyvin. Vaikka itse sanonkin. Siellä joku kaataa puita. Mitä sillä on puita vastaan? Siinä olisi ollut taas tommonen safe haveni. Tästä ei pääse. What the hell was that? I saw it from the window. I saw something. Forget about it, Barry. It's just me going crazy. Oh, jeez. Oh, jeez. You're not crazy. I wish you were crazy.
Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. Joo, ei tosiaan kannata välttämättä avata ovea, mutta en mä tiedä auttaisiko se mitään. Vaikkei avaakaan ovea. Tuntuu, että toi tulee oven läpittä, mikä hyvänsä se onkin. Drop hazard. Mitäs täältä sitten löytyy? Vissiin päästään eteenpäin tosta. Käydään täällä aika. Siinä on manuskripti. Viimeinen tästä episodista. In that last instant of consciousness, Rusty thought about Rose. He was older than she was. Rose was barely out of her teens, but she made him feel young and forget what a train wreck his long-dead marriage had been. He still wore the ring. He'd been waiting for her to tell him to take it off. Now she never would. Saatiin kaikki noin tästä chapterista. Sitten ekasta jäikin vähän puuttumaan niitä. Vissiinkin. En tiedä missä niitä olisi sitten ollut. Ehkä mä tutkin vaan liian huonosti. Maisemat on koko ajan vähän samanlaista. Pimeätä, metsäistä. Taas on, ettei saa ruokkia eläimiä. Lover's Peak was at the far end of the nature trail. Tässä olisi toi luola. Sinnekin olisi auki tää ovi. Ja nyt täällä on jotain piilopamaa. Onks toi hengitystä? Oliko se tää meidän tyyppi? Hän olisi kuulunut hengitystä. Jotain lepakoita ainakin. No, mä en oo ikinä pelännyt lepakoita. Lepakot on kivoja. Ja täällä on haulikko. Ja chesti. Jossa oli pattereita. Me ei muuten käytetty sitä haulikkoa yhtään siellä chapterissa 1. Sekin jäi sitten vähän koittamatta. Moonshine Cave. This cave was the site of frequent and lucrative bootlegger activity throughout the Prohibition. It was mostly used for temporary storage of alcohol smuggled from Canada. But at times alcohol was also distilled on the premises. Alkoholi. Alkoholi on hyvä. Sen salakuljettamisesta en tiedä sitten. Kukin tavallaan. Pitää tätä shotgunia tosiaan koittaa jossain vaiheessa. Shotgunit on hyviä. Olisikohan nyt tämä tilanne? Ai. Hemmetin selkään puukuttajat ja kirveellä lyöjät. Kun ei niitä edes näe, kun tuo kamerakin on tossa noin tullaan lähellä, et ei tonne selkänsä taakse ole mitään mahkua nähdä. Olisikohan tossa kyltäs jotain? Ei, se on vaan Lover's Peak. Se on tuolla päin, niin mennään taas eka tänne päin. Siinä
Manuskripti. Nobody in Bright Falls seemed to know where Al was, but Rose, the waitress at the diner, had seen him. From what Barry could tell, Al pretty much fell off the face of the earth when he left the diner. Rose was just the kind of fan that Al hated, but she really tried to help. She was smart too, knew a lot about what was going on in the town, knew a lot about Al, even knew who Barry was. Barry liked her. That was no big surprise. When it came to women, Barry and Al rarely saw eye to eye. Hyvä, että ne on ääninäyteltyjä, ettei tarvitse itse lukasta niitä ääneen. Vaikkei mulla tietysti sitä vastaan mitään. Saapahan aina harjoitusta englannin lausumisesta. Täällä tulee varmaan taas vihuja. Vaikuttaa sen verran pahaenteiseltä. Mä kyllä eksyin ihan polulta reilusti. Tässä on joku vanha autorämä. Onks tää nyt se lavaruspiikki? Ei tää taida vielä sellainen. Täällä on haulikon kute. Päästiin sitäkin vähän koittaa. Tuntuu aika tehokkaalta. Sitten saatiin HP:kin täysin sitten taas. Eteenpäin tänne sumuun pahaenteiseen. Toivottavasti mulla ei oo seläs ketään. Ai. Se on isompi kaveri. Tuli kiire. Pitää mennä tänne. Oh shit. Ai. Miksei tää juokse? Juokse nyt. Just keritti. Okei, tässä voisi olla tilanne haulikolle. Missä se oli, kun se oli tuo puun sisällä? Tuleeko se uudestaan sieltä? Ei. Selvittiin siitäkin. Tiukalle se meni. Haetaan vähän HP:tä. Tiukkaa shittiä. Ei hirveästi viittis mennä tonne mihinkä tutkimaan. Ei mennä. Väistin varmaan siihen kirveeseen. Noin. Kaikki vaan matalaksi. Varmaan lähestytään nyt sitä lavaruspiikkiä. Kuuluu jotain mutinaa.
selkään tulevat on ilkeitä. Onneksi ne huomaa usein. Paitsi jos edessäkin on porukkaa. Niin, siinä oli checkpointti sitten taasen. Jatketaan nyt kumminkin vielä hetkin aikaa. Revolveriammukset on hyviä. Kyllä tää ihan haastava peli sinänsä on. Tällainen normaalillakin. Tuo olisi kans kahvia. Mistä tonne pääsee? Ollaanko me missattu toi vai pääseekö sinne myöhemmin? Varmaan myöhemmin. Ei viitti alkaa tippua sinne. Varmaan kuoltaisiin siihen. Karhuja. Joudutaankohan me tappaan karhu? Isoja kavereita taas. Juoksee. Käytetään shotgunia tohon isoon kaveriin. Olipas se tarkka. Okei, se meni ihan hyvin taas. Ladataan tuo valmiiksi. Alkaa patit pikkuhiljaa loppua. Toivottavasti niitä on lisää jossain. Täällä ei oo mitään, ainakaan mitään, mitä mä näkisin. Tyhjää täynnä. Joo, mennään taas nyt seuraavaan checkpointtiin asti ja jätetään siihen sitten. Stay on designed hiking trail. Me ollaan kyllä vähän eksytty aina silloin tällöin. Sitten polulta. Thought tree. Mä etsin vaan panoksia ja pattereita. Tässä on checkpointti. Jätetään sitten vaan tähän tämä. Joo, ihan sillä lailla. Jatketaan sitten myöhemmin. Nähdään ensi jaksossa. Se on moro!